Taas jatketaan. Nyt pitäisi valita vasempi reitti vai oikea reitti. Left or right? Kokeillaan oikealla. Oikean puolin maista. Täytyy täyttää henget varmuuden vuoksi. Ei kyllä... Ei nyt tunnu hyvältä. Just! Leon! Come on! Meni ohi! Ei! Mennään. Äkkiä. Taas meni ohi. Oh my god, nyt se jätti mut. Saamari. Trolli. Oho, mä juoksin väärään suuntaan. Oi, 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 oi. Ei hyvä, ei hyvä. On pakko käyttää tää nyt. Mene sitä. Tää kiire. Oh, meni ohi. Mene. Oi, sun jo perässä, sun jo perässä. Nyt juokset, nyt juoksemassa. It won't open. Maybe key somewhere. Ai niinkö, just. Avain. You fucking joking. Ette vaan tosissanne oikeesti. Voi joku juttukin. Oho, you stole key. Toi sun ihan perässä. Ei helvetti. Oikeesti. Mitä mä teen? Pääsinkö mä karkuun? No en tietenkään pääse. Ei, älä kuole. Ei. You are dead. Vitsit. Joo.
Mä taidan mennä sen vasemman kautta. No, näettepähän mitä oikeessa on. Ja oli trolli. Metsän jätti trolli. Rölli. Joka halusi musertaa. Näin että! Ahistaa. Ai varmasti ahistaa. No ainakin ahistaa. Mitä? Se ei voinut pelata. Eikä. Nyt niitä kerääntyy taas tähän. Painikka. Ai! Sitti laulaa. Sinne piiloon. Röllejä täynnä tuo paikka. Oikein, se on kuin joku koulutettu koira. Oi. Ei kyllä tota... Minä mä muistan miten tää kohta pitää tehdä. Tai miten se kannattaa tehdä. Se tulee olemaan ihan easy. Ei oo paljon ammuksiakaan. Hieno. Hyvä ammus. Okei. Nyt tulee se yllätys. Yllätys kinderi. Kinder yllätys. Moottorimassa hurmaa. X2. Ainakaan hiiteen.
Mä olen aika varma, että kukaan ei tykkää noista moottorihurmaista. Mä inhoon niin tota helvetin ääntä. Saamarin moottorissa ääntä. Sieltä tulee oikein se toinenkin vielä samaa syssyä. Hienoa. Toinen lenti alas. Sehän oli onnen potku. Yes. Mitä? Molemmat delas vai? Katos vaan. Kävi näin hyvä tuuri. Molemmat delas. Harvoin tässä on käynyt näin hyvää tuuri. Siinä. Missä se oli? Täällä oli joku. Oikeesti, missä se oli? Mistä sinne pääs? Oikeesti. Enkä mä muista enää. Täällä oli se yksi paikka. Täällä oli jossain yksi paikka tota. Mihin pääsin? Ei! Alas ei osaa tulla, mutta ylös kyllä osaa tulla. Perin kummallista. Hitsit, pakko se on täällä olla. Sori kun menee vähän tällaiseksi haahulluksi, mutta tota täällä. Vai oliko se, muistako mä väärin? Mä taisin muistaa väärin, ei se ollut tuolla vaan se on. Täällä se reitti. Oi, onko sittenkään? On, tässä. Pitää nimittäin hakea tommosia aarteita. Ashley voi itkeä vaikka siellä nyt vähän aikaa. Sitä kuitenkaan kukaan sieltä tuu ryöväämään. Eikö täällä mukaan muuta ollut? Haista home! En oo menossa minnekään. Where'd you go, Leon? No! Eiku, tossahan se oli. Noni. Täällä.
No niin, Red Gem. Siinähän se oli. No niin, nyt voidaan jatkaa taas eteenpäin. Ole hiljaa sinä merrinöistä siellä. Oi oi oi! Oi something! Just. No, Ashley tarvii ensiapua. Niin tarvii minäkin. Just. Oi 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 oi. Flashia Peikko. Pois siitä. Juosta nousee vieläkin. Vieläkin nouset vai? No ne. Tämä oli sitkeä. Mutantti. Mutantti. Noin. Vielä siellä on yksi kirkumassa. Joo, just. Hei, Ninja Gaiden! Paitsi ei ehkä kyllä tällä kertaa. Sori vaan, mutta mä en osta tällä kertaa yhtään mitään. Sulla oli tällä kertaa niin huono valikoima, että en viitti tällä kertaa tuhota rahojani. Rippleekään. No joo. Katketaan seuraavassa osassa jälleen, missä
Mutta muistaakseni tulee joku bossi.